No niin, niin hyvää päivää täällä SuperNS. Ja teidän pitäisi löytää näyttää video teillä taas tänään. Tänne meidän meidän, jossa on näin video tietyissä. Tämä on Total Ideas at Work. Ja video tietyissä. No niin, aloitetaan. Ei se edes toimi, kun se... eikö toi pitäisi laittaa seinää kiinni toi oleva? Jotta itse saattaa seinää kiinni. Se ei toimi. Ei autoon. Se miten ei autoon pii. Totta. Ei osaa käyttää. Oi ei. Siellä menee kaikki vesi. Saava päällikkö. No niin, se meidän Ollinasta. Hyvää työtä. Oh no. Oh no. Oh, upsista. Pieni lasku on. Mä tosta ei parisi sataa, kun tuo. Tänne lasku tulee. Tulee perässä. Kengen kielotus. No mennään vähän humalassa. Se tuo ei kyllä mahdu tuohon autoon. Ei voi tuo takakottiin. Yrittäkää kyllä se mies ja 10 vuoden päästä menee. No sehän menee. Oh my god. This is genius. Genius. Heti kun lähtee fium lähtee auto. Heti kun lähtee toi tippu. Hyvin meni. Sinne meilläkin juotavat. Ja justi, hyvin meni. Suoraan takatille päin. Siellä viikko lommo. No voi, oi voi. Nyt sinne meni. Ja suoraan auton päälle maalia. Hyvin meni. Olis voinut olla tätä kiinnikin. Tonne. No voi. Älä oo heräily siinä seiso. Niin, nostiinsa. Noin kävee. Se suora seinää päin. Meni väliä kuvaa puhtiin. Meni vaan tuolta jomma. Tops. Minne meni? Heti korjaukseen. Kotteja oli mitä kaatuu. Sinne meni takakotti. Kotte on oikein. Sinne meni lentokone. Niin tuo pikku lasku tuli. Aika vanhaa maaliin. Ei justi. Ne saako maali purkis kiinni? Ne on vaarallista ojalla.
Mikä se noinkin me on aika vaarallista ojalla? Menee kahdella renkaalla. Ja? No hyvin meni. Et sinne meni rikki. Pitääköhän noin peskäymään? Mäkin jumissa. No hyvin meni. Suora vielä sinkin läpi. Hyvää työtä. Nyt auto on paskana. Oi voi. Otta toi kaatuu. No hyvin meni suoraan auton päälle. Hyvää työtä. No niin, se hyvin meni. Toi meni heti rikkemin. Oi voi. Sinne tippui. Se rikkoi kaiken. Mä kuvavuttiin menee. Ne sinne kaatui. Se meni tähän jäkät. Hyvin meni. Se ei kyllä. Hidasta. Se kyllä ei mene tosta läpi. No niin, laiva itse se ei mene tosta läpi. Aivan hidastaa nyt. Se ei mene tosta läpi. Hyvin meni se siltarikki. Hyvää työtä. Siellä meni pensaikki alle. Päälle meni. Hyvää työtä. Miksi ei pensaa tuolla? Olis voinut sanoa lasoonkin laittaa. Hyvin meni. Oi voi, toi meni maalta. Noniin, sinne meni eros. Nyt meni auto. Nyt se on videon pallossa. No niin, hyvin menee pakkia vaan. Niin menee. Oi voi, nyt menee sonnit ja maa läpi. Hyvin meni. Meillä voi kestää maa taiten olla. Hyvin meni. Onko hän kunnossa? On kunnossa. Oh voi. Hidasta laiva. Laiva hidasta. No niin. Hyvin meni. Ja toi tolle. Kaatui myöskin. Hyvin meni. Tässä se on aika iso laskuorma tulee. Näin, hyvin meni. Hyvin meni laiva. Hyvää työtä. No niin, ei mulla muuta. En täällä hyvää tämmönen video. Oli tää aika hauska. Oli tää ihan hauska oli. Tää ihan hyvä. Joo, näin taas seuraavassa vielä. Niin saattaa olla, niin kiitos paljon. Mun katsoit ja muuten on, kun painin sitä peukkua. Ja ne tilaamassa, kommentoimassa. Joka käsiraamassa. Seuraamassa mua Instagram-sovennaisuuteessa. Ja tätä
teidän kaverinne, ja nyt taas, lisästi, nyt se on moi! Näytän seuraavassa videossani, nyt se on moi! Joo, kaikki mun seuraavia TikTokissa, rupeaa annamassa. Joo, moi!